E-Star Digiboxia Hoppuhal myy 43,5 eurolla. Tämä on osa siis teräväpiirto eli HD, TV ja DVB-T2 kanavat. Suomessahan vaihtuu TV-kanavajärjestelmä parin vuoden kuluttua. Sitten kun tämä liitetään televisioon joko SCART-johdolla tai HDMI-kaapelilla, tilaa saman tilauksen sopiva kaapeli, mikä sopii sinun televisiosi. Kun tämä ensimmäistä kertaa asennetaan, niin sen tietysti pitää tehdä kanavan haku, niin kuin muissakin digiboksissa. Mutta sitten kanavahaun jälkeen huomataan, että kanavat ovat väärässä järjestyksessä, joten kanavajärjestys pitää vaihtaa. Kanavajärjestyksen vaihto tehdään tällä Channel Managerilla. Eli kannattaa laittaa ykköskanava ykkösnappi, kakkoskanava kakkosnappi ja niin edelleen. Tässä asennusvalikossa on kanavahakua varten automaattihaku on se, millä normaalisti haetaan kanavia. Sitten FTA only tarkoittaa, että etsitään vain ilmaisia kanavia. Tässä laitteessa ei ole maksukortin lukijaa. Ja Suomi pitää olla, eli Finland pitää olla tuo maa, jotta se löytää oikeat kanavat. Salli sen taian viedä sinut mukanaan. Ja tuon asetuksen merkitystä en tiedä. Aktiiviantenni tarkoittaa sitä, että jos sinulla on antennivahvisti, niin tämä syöttää virtaa. Mutta jos sinulla ei ole antennivahvisti, niin tämä pitää olla off, eli ei asennossa. Edullisesti XXL:stä. Nyt Nike-juoksukengät alle 80. Rossignol pitokarvastukset siteillä vain 249 tai Björn. Sitten tässä on merkille pantava, että valikkokieleksi kannattaa valita englanti. Jos valitsee ruotsin, niin sitten tuo ohjelmaoppaassa tuo ohjelmien nimet ovat ruotsinkielisiä. Sitten tekstityskieliksi, ensisijaisesti tekstityskieliksi pitää valita suomi eli finnish ja toissijaisesti voi valita sana swedish eli ruotsinkielisen. Jos et osaa ruotsin, voit valita toisen niin kohtaan suomenkielisen. Sitten on audiokieleksi kannattaa valita suomen kieli ensisijaisesti ja sitten toissijaisesti esimerkiksi ruotsin kieli, mutta tämä ei ole niin tärkeä asetus, jos et osaa kieliä. 2 kappaletta 2,50. Good Morning Classic täysmehut. 2 tölkkiä 4,50. Jokainen askel matkallasi. Sitten on asetusvalikko. Jokainen onnistuminen Ajastimet tarkoittaa sitä, että laite osaa vaihtaa kanavaa tietyllä kelloajalla. Lapsilukko, tätä ei kannata muuttaa. Tässä oletusarvona on 0000 eli 40. Ja päivämäärät tämä etsii itse automaattisesti, tätä ei tarvitse liikuttaa. Ja tätä Ethernet-liitäntä, tässä ei ole Ethernet-liitäntä, joten tällä ei ole mitään merkitystä. Tehdasasetuksen palautus tarkoittaa sitä, että jos asetukset hyvin pahasti sekaisin, voit palauttaa samaan asentoon kuin mitä paketista otettaessa on ollut. Päivitykset tarkoittaa, että laitteen sen ei ole vielä tulossa päivityksiä, sillä tämä versio, tämä on ihan tuore, 14. helmikuuta 2023.
ja suoratoistopalvelut yhteen palveluun. Automaattinen virrankatkaisu on 3 tuntia. Se tarkoittaa, että se sammuu itsestään, Tee itsesi näköinen viihde. kun ei mitään nappuloa paineta 3 tuntiin. Sitten on AV. Tätä ei tarvitse muuttaa, jos toimii hyvin. Sitten tämä kuvasuhde, tämä joudutaan television mukaan säätämään. Full screen tarkoittaa, että tämä on koko kuva. Sitten tuo 4/3 tarkoittaa, että on vanha-aikainen kuvaputkitelevisio, missä on 4:3 tuo kuvasuhde. Ja näissä uudenaikaisissa liitteissä televisiossa valitaan 16/9. Videolähdön tyyppi. Tätä ei kannata muuttaa, jos et tiedä mitä teet. Sillä jos panet väärän asetuksen, niin sitten televisiosta häviää kuvaa. Ja sama koskee tämä TV-formaatti. Tätä ei kannata muuttaa, jos ei tiedä mitä tekee. Sitten on Media Centeri, niin tämän merkitystä ei kanssa ole tietoa, että mitä tällä tehdään. Sitten kauko-ohjaimessa on nappuloita. Ylärivissä on ensimmäisenä punainen virrankatkaisu. Sitten sub-T tarkoittaa tekstityskieltä. Siitä voi valita tekstityskielen riippuen sitten mitä milläkin kanavalla on. Katsotaan mitä ykköskanavalla on. Teillä on nyt 2 vaihtoehtoa. Off tarkoittaa ei ole tekstitystä ja finish tarkoittaa suomenkielinen tekstitys. Lang tarkoittaa puhekieltä. Tähän voi valita aina suomen kielen. Tässä ohjelmassa tosin ei ole sitä valintoa, kun tämä on ulkomaalainen ohjelma. Sitten mute on mykistysnäppäin, eli äänen saapi pois, jos vaikka puhelin soi kesken ohjelman. Sitten seuraavalla rivillä on nappuloita myös. Aika näkyviin. EPG on ohjelmaopas. Näet mitä ohjelmia on katsottavana. Sitten seuraavan nappulan merkitystä ei tiedä, mutta sitten EPG-nappulan alla on TTX, eli tekstitelevisio. Tässä on hyvät uutiset Ylen kanavilla. Sitten menu-näppäin tarkoittaa asetusvalikkoa. Ja nämä nuolinäppäimet niissä on kanavanvaihto on CH plus ja CH miinus. Ja Vol miinus ja Vol plus on äänenvoimakkuuden säätö. Eli tätä voi äänenvoimakkuutta säätää tälleen. How many more would have died? Murdering innocents like they meant nothing. I had to stop her. But you are a Christian. You must have known what you did was wrong. Sitten täällä on infonäppäin nollan tai 8 oikealla puolella on infonäppäin. Näet siitä ohjelman nimeä.
was on ja my side. kertoo myös The God I know would signaalin voimakkuuden. murder. Standing up against evil isn't murder. Fight the good fight. I'm the Reverend Willard. See, Alarivissä on It's ungodly and lecherous. He destroyed Nell's life. aspect-nappula. Sillä voidaan valita kuvan muoto. Fulcren tarkoittaa kokonaan ja 4/3 on tarkoittaa vanhoja kuvaputkitelevisioita ja Would have gone on to corrupt sitten others, forcing himself. 16/9 on tietysti näitä Miss Rose, They had to uuden protect aikaisia the students. Jesus taulutelevisioita. Miss Rosewood, you have become deeply misguided, deranged. You must repent, you must confess, Keskellä on clear your mind. No. OK-näppäin. It's God's Sillä saa näkyville kanavaluettelon. Miss Rosewood, please come back to the ward. Find it hot. Kanavaluettelosta voi valita sitten mielisen kanavan, mitä haluaa katsoa. What to expect, and I don't know what it's going to say to me. I brought you to this restaurant because it's when we went on our first date. Spring what memories like Good memories of bad memories. He will take Ja away terveyspiirtokanavat näkyvät loistavasti. Miss Rosewood, you Ihan hyvä digiboksi. Ainut puute on se, että tässä ei ole suomenkielisiä valikoita. Pitää valikokielistä valita englantiin. And when the time comes, I will Kiitos. be admitted into the garden of paradise.